sekunnin. Ei. Ja siis parit on missä, mutta ne ei joo mene nyt sinne. Joo, mä vein ihan reunaa pitkin ton laser. Menee varoo sitä. Voisko pomo siirtää pikkusen taakse? Starpa ylös. Sama kun ruumis tulee. Ja nyt violettille. Se on tuossa putken päässä alhaalla. Oo. Oh. Mä nostin jos. Ja miinalle hidastusta. Reini ylös. Saako Reiniä? Joo, mä olin vielä. Nyt voi ressi. Nosta. Ressaan. Ja kutoslinjan jälkimmäiset miinat. Keltainen. Miinolle hidastusta. On. Melee varo ei saa paukku nyt. Heitätkö Lilli muuhun kohta? No voi heittää seuraava. Viole. Ja miinoja taas, hidastusta vaan. Siirrätkö pikkusen pois sitä? Tulee nimittäin ihan siihen. Mä tankkasin sen tähän merkkiin. Jos se tulee sieltä. Jakaa se linja. Sitten varovasti laaseri kanssa. Varokaa sit tää lentää kohta tästä. Mennään tohon lokkiportaleen kohdalle vaikka.
miinat tulee tässä vähän paskasti, niin tulee kahteen paikkaan. Oikealle vaan. Voi! Ohressi. Ei oo ressi enää. Aika jättänyt mukaan. Ylös, ylös, nopea. Keskittyy loppuun asti. Mä otan vielä yhdestäkin. Ysi. Ressa on kornalla. Ysi, tappakaa laaseri. Nyt koetuttais. Miinalle hidastusta. Ei jumala, ota se sponsora vieressä. No, ne vois katto. Joo. Ely, me tohon parillisiin. Ja... Jäpä messäkin. Eli tähän seuraavaan pariin. Nyt tähän joka alkaa. Joo, mä saan kyllä itteni ylös, sekuntia. Mutta... Ampukaa tätä ädiä nyt, jakakaa ampumaan. Kiitos. Mikä tapeta? Missille? Miinolle hidastusta, Liilalla. Tulee meleeseen taas. Mä siirrän tänne punaiselle päin. Ja jääpä sun ei tarvi mennä enää tän jälkeen. Okay. Tulkaa menee vaan suosilla pois, ettei käy vahinkoja. Lidia 11, linja oikeelle. Ely, sä meet vielä parillisiin. Juu. Mitä parit on tappaa? Missille miinat. Missille vielä. Siis nytte. Paha laaseri. CD-tä, jotain CD-tä. Mä menen vielä kauemmas. Vittu revettua. Muistakaa miinat. Ääveän tätä reunaa pitkin tän laaseri. Selvä. Laaseri varokaa, tulee vähän ikävästi. Meni alas. Laaseri seuraavalla linjalla. Ja parillinen. Viis sekkaa alle. Ja se on viimeinen linja sit. Se on viimeinen linja. Säkki, viis säkki. Miinossa. 4% keskittyy. Maiti säkki. Mikä se on? Laaseri, laaseri. Viimeisenä tulee. Ohjus tuli. Laakee päällä. Saatiin ton miinan tosta. Mut mä hyppään alas. Varokaa poria. Toinenkin missille. Tulee kaikki raikiseidet mitä irtoa, käyttäkää myös kaikki cooldownit. 2% plus bossilla. Mä kuolen. Petti läpi, tai siis vedettiin OK. Hyvä. Täädi ei kuole sitten. Turhikseen kaikki seidet. Bossi alas. Turhikseen ihan kaikki external cooldownit. Käyttäkää kaikki kuoli. Personaleja myös. Kiteetkää. Nuke. Siellä on liikaa kuolla. Kitetkää. Eikö mene? Mene. Se ottaa nostaa hankkeeseen ja yes! Hyvä! Hyvä biisti, hyvä homma. Helppo! Hyvä! Ei vittu. Lada soul. Helppo bossi. Ei tässä mitään.